Varmaan paska. No iso tosa. Missä? Plantilla. Pläntiin siinä laatikoiden välissä. Ja ylös. Kuolen nyt saatana! Näin mä. Mulla on 2 väsyä. Metalliboksi Väsä nyt. Mä heitän Joo. uuden. Voitte uuden. Vasemmalla puolella sit. Molemmat. Metalliboksi. Mitä tää äijä meni molempiin väsyihin. No ensin se Molemmin toinen tuli kerran niin kauan, se ei räjähtänyt heti kun se meni yli, se suoraan. Häh? Ja sit se toinen tuli ihan saman tien räjähti kun se meni yli sit. Siis sä voit miettiä se sun mielessä, kun tulee radiokommantti. Niin Se on aina no se joo, tietää, mä millä en se kuuntele räjähtää. koskaan niitä. Tuut kuunteleva. No, ei käy tolle ikinä. Ei se niinku, suoritus oli aika hyvä silti. Aika heikko oli kyllä. Edistoretti 1+.